huomenta! Tai rupeaa se jo kohta olemaan päivä. Nyt on kuule vähän sillai pikkusen erilainen tää homma, ettekö ollaan ajettu tuota riftinkiä kilpaa ja touhuttu yleensä ottaen tuota rakennusjuttuja autoon, niin tänään on vähän erilainen päivä. Me justiin saavuttiin Kalajoen hiekkasärkille ja meillä olisi luvassa semmoista pientä testausta, eli meillä on tuo CF-moto tuota yhteistyökumppanina, niin meille tarjoutui semmonen mahdollisuus, että päästään testaamaan niin niiden lippulaivamallia, eli tuommoista Z-Force tonnista. Ja täällä on sitten tuota, niin, semmonen vanha tuttu, johon tutustuin tuossa, oliko se viime vuonna, milloin mä kävin testaamaan tuota Tahkonrikun ralliautua, niin oli tuo Alex sitten, niin se oli kaas täällä päin liikenteessä, niin päästään sen kanssa vähän ajaa noilla vehkeillä, niin saa nähdä minkälainen päivä tulee, mutta innolla odota. Ja nyt on se vielä, että kun on syksy, niin kerrankin sattui keli kohdalle, ettei tarvi vesisateessa olla, mutta ei mitään, katsotaan kun pojat saapuu tuolta, niin heitetään niille vähän, että mitä niille kuuluu ja miten menee, niin eiköhän tästä kiva päivä tuu. Niin se vain Alex pääsi paikalle. Saapa nähdä, miten jännittääkö. Hei, kerro nyt vähän alakosa itsestäsi, että mistä sä tuut ja miten edes tunnetaan? No nyt? Joo, itse asiassa on racingi. Sä tiedät, hei, motorsportti, intohimoja ja tota, itse on ajanut pienestä pitäen kartingia ja superkarttia, viime vuodet Legacy ja ratatausta. Viime vuonna ensimmäinen ralli. Askola Granit Ralli. Tota, mutta me nähtiin itse asiassa sunkaan, kun mä olin testaamassa eka kertaa ralliautoa tuolla tota Askola. Eikö tota Saukkola EK:lla, muistatko? Kyllä, ja mä muistan sen siitä, että se oli mullekin ensimmäisen kerta. Ja se on oikeastaan ainoa kerta, kun mä olisin päässyt ajamaan rallia, niin se oli kyllä siisti päivä sillä, että mä pääsin ajaa Riku-autolla. Ja säkin taisit ajaa itse asiassa, oliko Riku-autolla? Joo, mä en Riku-autolla päässyt ajaa, kiitoksia vaan Tahkonrikulle sinne. Mutta tota, me vedettiin takavetoisen Pemari, oltiin samassa tallissa tiimissä, että mulla oli vähän heikompi pistoli kuin sulla. Mutta tota, tänäänhän me ollaan tasavertaisissa laitteissa, ei mulla CF-motoa käydään vähän testailemaan. Kyllä, joo, ei tosiaan niin. Niin kuin tuossa selitin aikaisemmin, niin jännä päivä tulossa, että päästään vähän testaamaan. Ja kyllä sitä sen verran kuitenkin molemmat on reisinkin miehiä, niin kyllä meidän pitää joku kisalta siellä koittaa tänään sitten vääntää. No, että no. Nyt me laitan ajopuvun päälle ja tällä yritetään, niin ei tästä nyt ilman kisaa päästä läpi. Että tota, kiva, muuten mahuin 3 vuotta sitten viime pelin päälle varmaan. Mäkin olen kesää koittanut tuossa vähän makkaraa syödä, että nyt pitää talvella koittaa ottaa sitten vähän pikkusen reeniä, niin mahtuu ensi kauallekin sitten tuota niin pukuun. Mutta otetaan tähän ensimmäinen kisa, otetaan kivipaperi saksettava, ykkösestä poikki. 1, 2, 3. Ai, vitsi, ensimmäinen häviö tänään näin, mutta hei, sä saat päättää puole. Niin joo. Mä otan tällä kertaa laitteeksi tämän, missä ei ole tuulilasia. Ah, okei. Okay. Hei, mä menen tuohon, missä on. Pikkusen meinaa tulla kuuma, Come on. Nyt ollaan niinku racingin parissa, hei. Tuota, on sitä oikeesti ajettu. Täällä on lisäsäiliö on oikeesti kuuman. No onhan sitä, siellä mentiin ihan niinku pääsuuttimella mentiin jo tuo noin. Kyllä täytyy sanoa, on kyllä huimia laitteet, täytyy. No, hirveet patikko oli. Siis yllättävästi, ja siis ei oo mullakaan siis hyvä, että justiin niin, nyt huomas sillä, että se on ollut niinkö tämäkin vissiin kato sääjöisen, missä ei ajeta ihan niinkö tiekko kaasupohoissa näin, niin pari napsua klikkeriä tuonne taakse vähän tiukemmalla, niin ai vitsi, että on kyllä maki. Ja toimii hienosti. On siis, ja sitten tuo niinkö, tuli nyt se heti, että mitkä on ollut ne ralliopit siinä, että kun tuli mutkaan, niin sinne piti oikeasti tulla kaasulle. Siinä kyllä lähin mä yhdessä kohtaa otin sillä lailla pikkusen nostin, niin miten ileekö oli kyysä, niin tuntuko sillä että meinaako vähän mennä sinne yhteen puuhun ainakin tuntuu, mutta joo, mutta sitten kun otti vauhtia ja piti kaasua auki. Koko ajan piti pitää sillä sopivan verran. Kyllä. Ai vitsi, täällä on makiat nää reitit. Mä oon Junnulle sanonut tässä tota, nyt koko vuoden, että kun tullaan patikkoon, niin kaasu ei pidä niinku höllää. Niin me nyt päästi CF-motoon, mä pääsin testaamaan nelipyörä sitä. Et se oli sama homma, että jos höllää kaasua, niin sit sukeltaa muuta. Niin hyvällä kaasulla pam menee niinku smoothista. Joo, mä aloitan sitä, että näkee tuo GoPro-pätkä ja teilläkin oli tuolla noin niin kuvas meitä. Kyllä, missä meillä oli tilanne päällä, me lähti ovi auki siinä, painettiin menee ihan fiin, moikkaatiin porukkaa siinä, niin ihan niinku
Timo Mäkin aikoinaan tuota Jyväskylästä. Ja onneksi tuossa on kaappari ove, niin se on mukava, kun ajaa puulla tuohon. Oli. Siitä ei jää ovesta paljon terveisiä. Oli meidän jälkeen. Hyvä kartturi, niin oli hyvin hereillä siinä. Niin en mä tiedä, nojasko se jotenkin. Oliko niin hiljainen vauhti, että jätkä kuunteli musiikkia vai mitä? Voi juu. Mä itse asiassa tein tämän saman virheen silloin, kun mä istuin Ilekyysään, niin mä piin kato tästä kiinni. Niin tökkäsin kato vahingossa, kun se on jotenkin kato justiin sillä, eli tuossa hollen tökkäsin auki sen. Joo, kaverilla oli joku Instagramin päivitys menossa siinä samalla, kun meikäläinen niin menee ihan miljoonaan. No, kokeillaan tosta. Mutta ei se kerran kovaa, niin toista kertaa sitä ei ole, että se on hyvä. Kyllä. Mutta pitäisikö meidän kuule ottaa sinne pieni kisa? Nyt meillä on hyvä pohjat tuossa ja meillä on ollut pojat koko ajan kyysä, niin joo, semmonen kato, nyt otetaan tuolta noin, niin ihan kuule kelloa vasta. Kaikki käy, aina käy kello. Sitten niin vähän pitää olla sellaista luottamusta, ettei huija, niin pitäisikö meidän käydä kahtoon kuule tuonne johonkin asti, niin lähdetään tuolta ja käydään kato kääntyy sille. Me voidaan ottaa pikkusen kato sellainen riskimpi käännös sinne, tuo hyvä patikkapätkä, niin vedetään se kilipaa. Käy. Kilpaa ja katsotaan sitten, että kumpi on kumpi. Käy hyvin mulle, käy aina kaikki. Mua ei pelata mikään muuta kuin, että kunhan mä en jää tätä vehettä vaan paskaksi. Niin. Mua pelottaa se, että kuka tulee kakkoseksi. Niin. Se on varattu jo sulle, älä huo. Ekana kiitos. Hei. Vitsi, mahtava päivä ollut. Oh, kiitos. Kiitos kutsusta. Ei mitään ja kiitoksia CF-motolle, kun mahdollisti tämän keissin, mutta mulla on oikeesti tosi hauska siis niinkö. Tietenkin sekin voi vaikuttaa siihen, että mä otin töistä vapaapäivä, niin mun ei tarvitse tällä hetkellä olla töissä, niin tää meni oikein mukavasti sen takia, keli sattui kohille, mutta mulla on tosi kiva. Tässähän nyt oli sillä lailla, että kun meillä oli tää pieni kilpailu, niin missä kyllähän, kyllähän niin mun pitää nyt sanoa, että pieni meikäläinen niin semmonen pieni voitto tuli vai mitä sä niin. No, nimenomaan hyvin pieni niin kuin tota sanotaan, niin olisiko siinä ollut se, että jos et olisi kaatanut sitä vehettä, niin olisiko sä ollut sitten johossa loppuun asti? No kyllä kaikki katsojat varmaan huomaa sen, että
se mitattiin se ero siinä vaiheessa, kun mä kävin vähän pieni virhe siinä niin kalenterissa. Joo, mutta kato, niin mullahan oli kato sillä, että mä kato, halusin näyttää, että se olisi ollut muuten ihan liian epäreilua sillä, että jos mä olisi ollut koko ajan kato eellä. Ei, mutta mä tykkään tosta sun itseluottamuksesta, mutta niin kuin sanottu, niin siis mun mielestä me ei päästy maaliin, siinä oli kaikkea teknistä, se EK hylättiin, niin mutta se voi olla, että me joudutaan ottaa sitten niinku uusi, mutta meillä on ehkä ilmeisesti Kyllä tässä sen verran jäi hampaan koloon, että mä luulen, että tää ei ollut meidän ainut kilpailu. Ei ollut. Mä hävisin jo kivipaperin sakset, sen mä hävisin tänään. No sen saa hävinnyt, no ei kyllä se... Yhden mä oon hävinnyt tänään. Tää on ihan aina selvä homma, että kun ajettiin kilpaa, niin kyllä se on vaan meikäläisille voitto, mutta homma on semmonen, että tästä tulee vielä jatkua ja nyttekö kisakauet on ohi, teilläkin on vissi, onko vielä kautta jäljellä? Ei joo, juniorikaali viikat kisat tohon ja itsehän mä oon viimeksi kisannut varmaan 3 vuotta sitten, että nyt taas kisasin ja jotenkin voittamaton. Ei mitään. Se on semmoinen homma, että seuraavalla kerralla nähdään ja koitetaan sitten ottaa niin ja jätetään ne selittelyt sitten pois, että kumpi sen vie. Mä laitoin avoin jää taklaukset tohon. Niin joo, ei mitään, jes, kiitti moro.